Näkyykö Jukka teidän yrityksessä, näkyykö Finlaysonissa teidän arvot niin kuin työntekijöiden jokapäiväisenä, työkavereidesi jokapäiväisenä toimintana? Joo, kyllä näkyy. Kyllä me puhutaankin niistä aika paljon. Onko ollut sellaisia tapauksia, että se ei ole sopinut kaikille? Lähtikö joku? 3 ihmistä on lähtenyt mun laskujen mukaan arvoristiriidan takia nyt tässä 3 vuoden aikana. Tai aika vähän itse asiassa. Mä olin aika varma silloin, kun me nämä arvot lanseerasin ja kerroin. Ja sitten kerroin myös tavallaan Tomo Finlandin kautta. Ja sitten me vähän näille Syyrian pakolaisille annettiin 5000 pussilakanaa ja tämän tyyppisiä juttuja. Niin mä olin aika varma, että siinä saattaa tulla tiukempaakin vääntöä, mutta en mä tiedä sitten jotenkin sitä aina pelkää. Niin kuin mä sanoin, niin mä oon 3,5 vuotta pelännyt höpö asioita, niin ihan turhaa pelkää kaikkea. Et ihmiset on paljon fiksumpia kuin me kuvitellaan. Et se aina niin kuin yrityksiäkin pitäisi palkata sellainen pelkokonsultteja. Ne istus kuuntelemassa johtoryhmän hölinöitä ja jaa, että tuommoistakin sitten aloitte pelkäämään. Että olisikohan tuo nyt hyvä analysoida kuitenkin tuo pelko, että onko se edes tarpeellinen, onko se tosi ja kuinka suurella todennäköisellä tuo toteutuu tuo pelko. Niin mä väitän, että kyllä muuttuisi meno aika paljon kivemmaksi tässä maassa aika äkkiä. Onko Pekalla tähän, onko sulla vielä tämmöiseen niin kuin esiintymiseen tai pystytkö sä niin kuin tuolla asenteella kumoamaan pelon? Mä haluaisin sanoa tuosta haasteiden vastaanottamisesta vaan sen, että mulle toitotettiin vuonna 2010-2011 ihan jatkuvasti sitä, että Pekka, sun pitää olla realisti, et sä pysty tekemään näitä juttuja. Mut sit mä vaan päätin, että mä vaan vedän, että mä en kysele ja mä en kuuntele. 2012 mä en enää kysely yhtään keneltäkään yhtään mitään. Ja siitä asti mun motto on ollut, että mä vaan vedän. Se on muuten silleen, että me tutkittiin komerotekstiilien määrää Suomessa. Eli semmoisia tekstiilejä, mitä ei käytetä, mutta niitä eräs kehittää pois. Niitä on 1/4 miljardia suomalaisissa kaapeissa. Meinasin soittaa valtiovarainministerillekin, että teillä on kansantalouden taseesta puuttuu yksi tämmöinen erä. Ja mä epäilen, että yrityksissä on varmaan miljardien edestä komeroideoita. Semmoisia, mitä ei ole tehty, mutta ei oikein rasketa heittää pois, ja ne pyörii pöydillä. Ja niitä ei vaan saada toteutettua sen takia, että joku jännittää pikkusen. Tehänpä tämmöinen nopea äänestys kättä nostamalla, oikea kättä nostamalla, käsi ylös ne, joiden kotoa löytyy tekstiilejä, joita ette tule koskaan käyttämään. Aika. Tämmöinen se kuva on, joo. Joo. Käsi ylös, oikea käsi ylös ne, joilla on joku idea, mitä ei ole uskaltanut vielä tehdä, mutta jos sitä ei koskaan tee, niin se harmittaa tulevaisuudessa. Voi kauhean. Ajatelkaa, mitä meidän kansantalous menettää, kuulkaa. Täällä on näitä tekstareita, mitä on tullut kiitettävän paljon, niin tämä olisi nyt Jukalle, joka tämä nyt liittyy siihen sinun puheenvuoroon ja otsikkoon moraalista. Ja tämä on oikeastaan aika henkilökohtainen kysymys, mutta sallit, että sen tässä kysyn. Täällä yksi yleisöstä kysyy näin, että Jukka Kurttila, mikä on vaikein tilanne, jossa sinun omaa moraaliasi on mitattu? No kun mä olin jo mainostoimisto hommissa, meillä oli se periaate tietysti, että me ei otettu asiakkaita, joihin me ei uskottu. Siis meillä oli ihan tämmöinen kirjoittamaton laki, että jos olisi tullut joku tupakkateollisuus tai joku poliittinen taho tai joku tämmöinen, niin me oltaisiin vaan lähdetty tekemään sitä. Niin aika vähän on työelämässäkään ollut semmoisia juttuja. Ainoa on silleen, no jos tuohon nyt tämä mitenkään liippaa tätä, niin on se, että joskus on ollut helvetin tyhmiä asiakkaita. Ja on miettinyt, että jumalauta, uskaltaakohan tuo nyt sanoa tuolle, että nyt sä oot kyllä niin väärässä kuin ihminen voi yleensä olla. Ja silloin on niin kuin nielassut se oman niin kuin, että olisi ollut pakko sanoa, että sä teet nyt väärin jopa sun bisnekselle, kun sä ajattelet noin. Että sun pitäisi nyt tajuta tämä juttu vähän toisin. Ja silti on niin kuin sitten ehkä nielassut se ylpeyty, jos sä ei pitänyt suusa kiinni. Niin ehkä se on niin kuin semmoinen, missä on oikeasti vähän toiminut omaa arvomaailmaa vastaankin. Mutta supervoimista, kun otetaan aasinsilta johtamisen, kun jotkut saattaa kuvitella, että heillä on supervoimia, he pyörittää näitä asioita, niin semmoinen kysymys, että mikä on myöskin tullut yleisöltä, että miten
koette ylipäätään niin kuin tämän johtamisen roolin tämmöisessä asioissa, että miten paljon se vaikuttaa, että johtajalla on vaikka Pekan kaltainen asenne tai usko, tai nimenomaan, että se ei välitä ympäristöstä, tai miten paljon se koskettaa sitä arvomaailmaa, että voiko millään muulla kuin esimerkillä johtaa? Mm. Tämä on oikeastaan kaikille kyllä kysymys. Niin. No, mä tuossa jotenkin arvostan hirveästi tuossa niin kuin Pekan storissa semmoista niin kuin sitä, miten sä suhtaudut ikään kuin vastoinkäymisiin ja niihin haasteisiin. Ja se on ihan sama niin kuin yritysmaailmassakin, että jos sulla on kassakriisi tai jotain muuta vastaavaa, niin se tärkeintä on se, että ajoit sä niin kuin maahan, lyödäänkö sut maahan vai lähdetkö sä hakemaan ratkaisua siihen haasteeseen kaikin keinoin. Ja mun mielestä niin kuin Pekka on esimerkki siitä, että niin kuin ei ole lannistuttu, vaan nimenomaan kun haasteet kohdataan, miten sä suhtaudut siihen haasteeseen. Niin mun mielestä ainakin tuommoista johtajuutta itse ainakin arvostan yli kaiken. Mut tokihan yritykset tarvii elämänkaaren eri vaiheissa erilaista johtajuutta. Ja sen takia mäkin tässä väistyn pikkuhiljaa, että jossain kohtaa tarvitaan sitä ihan sitä etulinjassa seisomista ja ehkä niin kuin sillä omalla voimalla sen muutoksen suunnan näyttämistä ja vähän ehkä niiden iskujen vastaanottamista ja kaikkea tätä, mutta sitten taas voidaan siirtyä ikään kuin se elinkaaressa seuraavaan tai johonkin muuhun vaiheeseen ja se voi olla täysin toisenlainen se johtajuuden tarve ja sen takia ei kyllä saisi mitään niin kuin mun mielestä ainakaan mitään muottia valaa johtajistakaan.